Hyvää huomenta kaikille. Elina tuossa jo mut esittelikin, eli nimeni on Jaana ja työskentelen Olympiakomiteassa seuraajan jäsentoimintayksikössä. Lyhyesti meidän yksikön tehtävästä. Seuraajan jäsentoimintayksikkö vastaa Olympiakomitean seuratoiminnan kehittämistoimenpiteistä ja jäsenpalvelusta. Mä haluan tehdä teille ihan tähän webinaarin alkuun henkilökohtaisen tunnepaljastuksen. Tämä webinaari on mulle tämän vuoden webinaareista, joita on näin pandemian aikana ollut aika paljon, niin kaikkein tärkein. Koska mikään ei ole niin tärkeää kuin se, että ihmisten on turvallista liikkua. Nyt on kyse siitä, millaisia me ollaan toisillemme, millaisia toimintatapoja me luodaan, millaista kulttuuria ja tulevaisuutta me halutaan liikunnalle ja urheilulle rakentaa yhdessä. Me halutaan Olympiakomiteana olla entistä proaktiivisempi keskusteluja erilaisista ilmiöistä liikunnan ja urheilun ympärillä. Erityisesti näen tärkeänä, että me ollaan proaktiivinen keskustelija myös vaikeista asioista. Eikä niin, että kun jotain tapahtuu, niin sitten selitellään. Vaan niin, että me oikeasti nostetaan keskustelua etupeltoon ja halutaan vaikuttaa muutokseen ja siihen kulttuuriin. Meillä on kattojärjestönä iso vastuu edistää osaltamme vastuullisuutta sekä turvallista toimintaympäristöä liikunnassa ja urheilussa. Epäasiallista käytöstä tapahtuu yhteiskunnan kaikilla alueilla, eikä liikunta ja urheilu ole siitä valitettavasti irrallinen. Häirintää, kiusaamista, epäasiallista käytöstä eri muodossa tapahtuu myös siellä, missä liikutaan, joten seuratoiminta ja seurojen toimintaympäristö ovat hyvin keskeisessä roolissa. Tämän vuoksi me halutaan tiivimmin ottaa vastuullisuusteema osaksi myös meidän yksikön toimintaa. Esimerkiksi äsken näkemänne kollegani Elina ja moni teistä siellä linjojen toisella puolella on edistänyt jo vuosia vastuullista toimintaa liikunnassa ja urheilussa. Ja mä haluankin kiittää teitä jo tekemästänne työstä. Mä uskon, että tällä webinaarilla on annettavaa niin teille kuin myös teille, joille tämä aihe on ehkä uusi tai aikaisemmin ette ole ehkä siitä niin paljon vielä keskustellut. Yhdessä me voidaan muuttaa kulttuuria, kitkeä epäasiallista käytössä ja yhdessä me voidaan myös aktiivisemmin keskustella, oppia, ymmärtää ja ennen kaikkea edistää turvallisuutta. Teitä on siellä linjalla tosi paljon, niin kuin Ellu tuossa aluksi sanoi ja kiitos. Me toivotaan tähän aamupäivään aktiivista osallistumista. Suomalainen seuratoiminta on meidän maamme suurin kansanliike ja siihen osallistuu eri tavoin lähes 2 miljoonaa ihmistä. Suomessa on Kihun koostaman seuratietokannan mukaan ainoastaan 8 kuntaa, joissa ei ole urheiluseuraa, joten seurojen yhteisöllinen ja yhteiskunnallinen vaikutus on valtava. Vapaaehtoistyötä tekee yli 500 000 ihmistä ja työn laskennallinen arvo on peräti 700 miljoonaa euroa. Lisäksi Suomessa on lähes 100 000 ohjaajaa ja valmentajaa, joista suurin osa työskentelee joka päivä vapaaehtoisesti noin 9 000 urheiluseurassa ilman korvausta lasten, nuorten ja aikuisten eteen. Ammattilaisuuden kasvu on luonnollisesti yksi Olympiakomitean tavoitteista, mutta on selvää, että me ollaan riippuvaisia niistä vapaaehtoisista, ammattimaisesti toimivista, niin valmennustoiminnassa kuin myös seuran muissa tehtävissä, johtamisessa, hallinnossa, tapahtumissa ja niin edelleen. Te näette tässä nyt urheiluyhteisön vastuullisuusohjelman ja se on mielestäni meidän kaikkien yhteinen ja arvokkain dokumentti. Uskallan väittää niin, tai se on ainakin mun mielipide. Mä kannustan teitä kaikkia tutustumaan siihen tarkemmin, koska näitä asioita edistämällä me voidaan tehdä jotain todella suurta ja merkittävää. Tärkeää on se, kuinka nämä asiat saadaan sieltä asiakirjasta ja dokumentista aidosti sinne käytäntöön. Mä mietin kovasti, että mitä mä teille omassa puheenvuorossa puhuisin ja mitä mä toivoisin teidän muistavan tai ehkä ajatuksissanne myöhemmin työstävän. Jos jotain voin toivoa, niin haluan kannustaa meitä kaikkia olemaan tosi rohkeita. Rohkeampia kuin nyt. Haluan rohkaista meitä varhaiseen puuttumiseen ja siihen, että me halutaan oikeasti muuttaa sitä mainitsemaani kulttuuria. Jotta kulttuuri muuttuu, se vaatii tekoja. Toivoisin, että meillä jokaisella olisi rohkeus puuttua epäasialliseen käytökseen ilman, että joutuisi ehkä pohtia, mitä tästä seuraa mulle. Suhtautuuko kaverit muuhun jatkossa eri tavalla? Voiko tästä tulla esteitä mun uran etenemiseen
tuleeko tästä vaikka riitaa perheiden välille tai vaikuttaako se lapsen kaverisuhteisiin, harrastuksiin, peliaikaan kentällä tai tuleeko tästä joku leima mulle otsaan, jos mä uskallan puuttua. Koska vain puuttumalla kulttuuri voi muuttua. Ja jos se on puuttumista, että me autetaan ihmisiä hakemaan apua, jos he ovat kokeneet epäasiallista käytöstä. Meidän pitää paremmin tuoda tutuksi jo olemassa olevia todella hyviä työkaluja ja palveluja, keinoja edistää ja kehittää niitä edelleen. Jos jossain asiassa, niin tässä meidän tulee asettaa rima todella korkealle. Kilpailu ihmisten vapaa-ajasta kiihtyy koko ajan. Erityisesti vanhemmat odottaa lapsille ja nuorille laadukasta ja turvallista toimintaa. Meidän tulee tehdä ihan kaikkemme, jotta me pidetään heidät kaikki, niin lapset, nuoret kuin aikuiset, meidät toisemme turvassa. Vain sitten sportti pysyy kilpailukykyisenä myös tulevaisuudessa ja voi kasvaa. Meillä pitää mielestäni olla uskallus siihen, että ihminen, joka ei kunnioita toisen henkistä ja fyysistä hyvinvointia, hän ei ole tervetullut meidän toimintaan. Hän ei ole tervetullut esimerkiksi seuratoimintaan. Meillä on huutava pula vapaaehtoisista, mutta tästä me ei voida mielestäni tinkiä yhtään. Kaikki ihmiset tekee virheitä, mutta niistä pitää oppia. Anteeksikin voidaan antaa, mutta pitää oppia. Tällaista toimintaa ei voida katsoa läpi sormien, siihen on puututtava. Heillekin on tarjottava apua ja sitäkin on tarjolla. Mutta vain tällä tavalla me voidaan muuttaa kulttuuria, pidettyä urheilu houkuttelevana, mielekkäänä iloa ja elämyksiä tuottavana vapaa- ja harrastusmuotona. Tai esimerkiksi ihan ammatillisena polkuna jollekin, joka saattaa tähdätä huippu-urheilu-uraan urheilijana, valmentajana tai asiantuntijana tehdäkseen työtä urheilun parissa. Meillä on paljon toimenpiteitä, joilla me voidaan ihan heti edistää turvallisuutta. Tässä esimerkkinä 5 kohtaa. Huolehditaan ilmapiiristä, hyödynnetään olemassa olevia palveluja, kouluttaudutaan, opitaan lisää ja ennen kaikkea sitoudutaan, selvitetään rikostausta, sovitaan toimintatavoista. Me tunnistetaan kaikki pandemian aiheuttama kentän kurimus, mutta sen haluan kuitenkin kertoa teille, että merkkejä paremmasta alkaa viimein olla. Me ollaan analysoitu paljon Suomisporttiin kertyvää dataa ja 3 kuukauden vertailujaksolla pudotusta lisensseissä oli pahimmillaan jopa yli 40%. Laskua oli erityisesti joukkuelajeissa ja lisenssimyynti kääntyi laskuun aiemman 12 ikävuoden sijaan koronan aikana ja tai vaikutuksesta jo 10-vuotiailla. Useissa lajeissa on kuitenkin nähtävissä merkkejä paremmasta. Se, mikä me havaittiin tuolta Suomisportin datasta, oli se, että harrastuksista pudonneet oli ennen kaikkea harrastajia. Edustustason urheilijoiden määrä näyttäisi säilyneen aika hyvin ennallaan. Positiivisia merkkejä syksyn harrastuskauden alkaessa on kuulunut myös esimerkiksi lajiliittojen, liikunnan aluejärjestöjen, seurakehittäjien kautta, joita on meidän maassa noin 100. Viesti on, että seuratoiminta on alkanut vilkkaana ja ryhmät monissa lajeissa on tosi hyvin täyttymässä. Mutta huolehditaan nyt siitä, että paluu pandemian jälkeen tapahtuu uuteen normaaliin. Toimintaympäristöön, jossa epäasiallisuuksiin puututaan, toisista välitetään ja ihmisyys on keskiössä. Asioiden muuttaminen vaatii toistoja. Tämän vuoksi me myös viestimme aktiivisesti vastuullisuudesta. Lämmin kiitos kaikille, jotka olette edistäneet kanssamme muun muassa pukukoppipuhekampanjaa. Tämä on yksi esimerkki siitä, kuinka yhteinen ääni on voimakkaampi. On aika päivittää pukukoppipuhe ja urheilun parissa käytävä puhe 2020-luvulle, eikö niin? Suomalainen urheilujärjestelmä ja seurat on oppinut valtavasti koronapandemian aikana. Te olette toiminut erittäin vastuullisesti ja terveysturvallisesti. Kiitos kuuluu sekä seurojen työntekijöille että vapaaehtoisille ja tietysti myös kaikille urheilun harrastajille. Näiden kokemusten jälkeen seurat on valmiita olemaan suomalaisen yhteiskunnan voimavara koronan jälkeisessä ajassa. Liikunnalla ja urheilulla on valtava merkitys suomalaisille ja me ollaan valmiit tuota merkitystä myös tuottamaan. Mä haluan toivottaa teille kaikille oikein hyvää ja aktiivista webinaaria. Nyt ollaan tosi tärkeän aiheen äärellä. Meillä on todella mielenkiintoisia vieraita tänään. He on edelläkävijöitä. He puhuu rohkeasti ja aktiivisesti epäkohdista asioiden edistämiseksi. Meidän vieraat ei epäröi antaa omaa mielipidettään, jakaa kokemuksiaan asioiden edistämiseksi ja heidän kaltaisia tarvitaan lisää. Kiitos ja lähdetään tästä liikkeelle.